hetki, kun tajus sitten, että on loppuelämän pyörätuolissa. Aluksi tosiaan oli pientä sitä uhmaa, että no kyllä mä kävelen, mä näytän, että mä kävelen puolen vuoden päästä. Mut sitten mä uskon, että oli tarkoitettu näin, että mun kaverilla oli tehtävänsä tässä. Ihan ensimmäisiä hetkiä niinku onnettomuuden jälkeen oli sairaalassa. Siellä todella sekaavia muistoja sieltä, kun oli niin hirveässä huurussa niistä lääkkeistä ja hoitajat vaihtui ja paikat vaihtui. Ja sitten niinku halvaantumiseen tai vammautumiseen liittyviä asioita just ensimmäisen kerran, kun se selkälääkäri tuli huoneeseen sinne teholle, niin sitten se kertoi, että sä et tule enää koskaan kävelemään. Se ei koskaan missään vaiheessa niinku masentanut tietoa, että mä en koskaan kävele, vaan se oli semmoinen ihmetys just eka, että voiko kukaan nyt mulle sanoa tollasta, että kyllähän mä kävelen. Puolen vuoden päästä mä oon ihan terve ja kävelee, niin mä päätin siinä alussa, mutta sitten se, että oli menettänyt kaverin siinä onnettomuudessa, niin sen jälkeen ei sitten toi pyörätuoli ja halvaantuminen tuntunut pahalta. Mä olin onnellinen siitä, että mä olin hengissä. Parhaimpina muistona tosiaan se, että siellä kävi paljon kavereita. Niin kuin, vaikka ne ei heti ole päässyt tulemaan, mutta silti mä niin muistan ihan ensimmäisenä että kaverit kun on käynyt. Ja sen, että joka aamu ootti, että äiti ja iskä tulee. Ja olin sitten aina pyytänyt hoitajilta, että tulkaa kampaamaan hiukset, äiti ja iskä on tulossa, että mulle tulee vieraita. Ja mä olin tällaista pyytänyt silloin. Ja mulla oli puolet päästä ajeltu kaljuksia. Siellä pikku ruikkutukka ollut, mitä on harjailtu siinä sitten, kun vieraita tulee. Ja niin kuin parhaimmat, lähimmät ystävät. Ja sitten pitkin sitä sairaala-aikaa siellä kävi sit niitä sellaisia kavereita, kenen ei ollut välttämättä ollut niin paljon viime aikoina tai ennen sitä onnettomuutta. Että se oli, mä tykkäsin, joitakin olisi voinut ehkä ahistaakin se, että sinne tulee, niin kuin, että mitä sä nyt tämmöisen jälkeen tulet sit moikkaamaan. Mutta mä tykkäsin, että niin kuin huomasin, että kuinka paljon se kosketti ihmisiä, että se liikutti muitakin ja sellaisia, kenen ei välttämättä ollut viime aikoina just ollut niin kuin paljonkaan yhteyksissä. Ja sitten kävi opettajia moikkaamassa ja seurakunnalla, kun on ollut isosena ja Jyvässeudun Saappaassa, niin sieltä kävi sitten seurakunnan työntekijät kävi moikkaamassa ja just tästä Saappaasta kävi porukkaa, kenenkaan ei ollut vapaa-ajalla ikinä edes välttämättä hengannutkaan, niin nekin tuli sinne katsomaan ja halusi pitää mua ajan tasalla, kun itse ne kuuli, että mä haluan pysyä ajan tasalla, ja sitten tulikin kertomaan mulle juttuja, että mitä on tapahtunut ja haluanko olla mukana Saappaan toiminnassa ja päättää niistä, mitä tehdään siellä, ja soitti mulle ja pääsi niinku hirveästi mukaan ulkomaailmaankin kuitenkin, että ihmiset otti huomioon, kun ne sitten tiesi, että mä todellakin halusin olla mukana siinä, mitä muuallakin tapahtui, että mä en halunnut sulkeutua sinne sairaan sisään ja halusin kuulla, miten kavereilla menee, että mulle sai kyllä kertoa, että aluksi varmaan kavereista tuntuikin jännältä, että voiko ne kertoa mulle, että niillä menee huonosti tai meneepä nyt koulussa, että ärsyttää töissä tai jotain niinku. Että se vissi oli ihan aluksi vaikeaa, mutta sitten ne oli huomannut niinku saman tien, että ihan sama Jasmini se on, että kyllä se haluaa kuulla. Mä oon koko ajan ajatellut sen, jotenkin se on ollut helpottava ajatus ehkä. En tiedä, onko tämä joku itsesuojelu tai semmoinen, että ajattelee, että se oli kohtalo, että se oli tarkoitettu näin, että olisi voinut tapahtua jotain pahempaa siellä paikan päälle, jos ei olisi toi matkatysseli tuohon. Mä pystyn auttamaan tällä tavalla muita samassa tai samankaltaisessa tilanteessa olevia. Ja niin kuin, tää on ollut tarkoitettu, mutta se vaan menee, niin sille ei voi mitään. Mä en ole koskaan ajatellut sitä, että jos olisi tehnyt toisella, jos oltaisiin 5 minuuttia myöhemmin lähdetty, no se olisi sattunut silti. Se olisi tapahtunut 5 minuuttia aikaisemmin sitten. Niin mä ainakin uskon. Ja mun mielestä se on niinku helppo uskoa sillä tavalla, niin ei ole itsekään ollut vaikea suhtautua tähän asiaan, kun on ollut se ajatus siitä vaan, että näin se olisi joka tapauksessa mennyt. Se
Jyväskylän kuntoutuksessa ei ollut nuoria ollenkaan mun lisäksi. Siellä oli pelkästään vanhuksia tai vanhempia ihmisiä kuin minä ja oli eri lailla niinku eri vammatasot ja vammat kuin mulla, niin ei ollut yhtään ketään niin kuin vertaistukea. En ollut nähnyt yhtään ketään pyörätuolissa olevaa niin kuin samankaltaista kuin minä tai samankaltaisessa tilanteessa olevaa kuin minä, eikä niin kuin mitään sellaista. Siinä vaiheessa oli semmoinen, että mä haluan jo hyvin äkkiä niin kuin täältä pois, että takaisin sairaalaan tai sitten eteenpäin, että siitä eteenpäin sinne Helsinkiin. Helsingissä Synapsiassa olin 2 kuukautta. Se oli aivan mahtavaa aikaa. No, aivan parasta oli ensimmäinen kerta, kun meni Synapsiaan. Mut vietiin ambulanssilla. En tiedä minkä takia, kun olisin voinut istuakin, mutta ambulanssilla nukuin sitten sen ajomatkan Helsinkiin. Heräsin siinä Synapsian kulmilla ja oli ihmettä, että mitä, että ollaanko me nyt jo perillä. Sitten mennään Synapsian pääovesta siihen aulaan ja mä katsoin ympärille, että ei vitsi, että täällä on muitakin pyöristyyppejä ja nämä on nuoria ja nämä juttelee. Nämä on ihan kuin koulun niin kuin ruokalassa, että se oli semmoinen vau. Kasvatti se hetki tai niin kuin edisti ehkä eniten pitkään aikaan siinä se, kun näki vaan ne muut pyörätuolissa istuvat. Että alkuvaiheesta asti niin kuin, mitä ihmisetkin tai muutkin on sanonut, että mä oon ollut tosi vahva ja niin kuin, että se luonne on auttanut aivan hirveästi niin kuin, ja asenne niin kuin, kaikkeen elämään ja ihan niin kuin, helposti sopeudun näköjään uusiin tilanteisiin. Ja sitten se, että oli se niin mahtava tukiverkosto ympärillä alusta ja sitten hoitajat, perheellä, niin kuin ystävät, opettajat, kaikki, niin kuin joka puolta tuli sitä niin kuin, tukea, että se on auttanut. Ja sitten niitä heikompia hetkiä oli muutaman kerran sairaalassa, jossa niin kun, oli ne kivut ja kaikki muistot ja se ikävä kaveria kohtaan, niin ne tuli niin kuin pintaan. Ja siinä on ollut semmoinen, että ei ole saanut unta ja hoitaja tuli ja otti sit sen verran taukoa niin kuin sieltä omasta muusta työstä ja tuli siihen mulle ja piti vaan kädestä kiinni ja piti mulla niin kauan kädestä kiinni, että mä nukahin, niin semmoinen auttoi. Perhe ja ystävät on ollut se suurin tuki, että on pystynyt puhumaan kaikista asioista ja on niin kuin itketty yhdessä, on naurettu yhdessä ja muisteltu kaikkea vanhaa ja just se, että osaa niinku nauraa tälle niinku pyörätuolille, osaa niinku ottaa vastaan sitä huumoria. Itsekin heitä, niin kenelläkään ei, kaverilla ei ole vaikeaa olla mun kanssa, että sekin niinku auttaa. Suuri on se ikävä vanhaa aikaa, kaikkea niinku aikaa ennen tätä onnettomuutta, niinku kaveria eniten. Musiikki auttaa paljon kyllä. Ja se, että lähtee ulos liikkumaan ja sitten siinä vaan painaa menemään, niin se on niinku hyvä apu. Ja yksi heikoin tai sellainen rankihetki, mikä mulle tulee mieleen niin koko se aikana just kun on päässyt kotiin ja pääsi niin normiarkeen, niin oli kohta pari vuotta sitten, reilu 1,5 vuotta sitten, mentiin kaveriporukalla, tyttöporukalla katsomaan yhden kaverin tanssiesitystä yhteen Jyväskylän ravintolaan ja mentiin sinne, oli tosi kiva, ei siinä niinku mitään. Oli vanha tuttu paikka ja pääsi vihdoin niin kuin pitkästä aikaa kunnolla ihmisten ilman tai niin kuin vanhoihin paikkoihin, missä oli käynyt ennenkin viettää iltaa. Ja sinne sitten katsottiin sitä tanssiesitystä, niin siinä tuli sitten jossain vaiheessa sitä esitystä. Mä katsoin, että mä en ollut koskaan niin kuin edes tykännyt ihan hirveästi tanssimisesta tai ei ollut mitenkään mikään mun semmoinen intohimo, mutta silti kun katsoi sitä esitystä, niin siihen tuli ekan kerran se, että mä en tule koskaan tekemään tai ainakaan tolla tavalla. En tule koskaan tanssimaan, että se oli semmonen, ekan kerran tuntui niinku se pyörätuolissa olo siinä, että ei vitsi. Mä en voi tehdä koskaan tolla tavalla, mä en voi koskaan näyttää tolta, miltä mun kaveri nyt näyttää tuolla lavalla. Ja sit siitä kun päätettiin jatkaa iltaa, niin sitten mä olin, että mä haluan kyllä nyt kotiin ja kaverit yritti, että ei, että jatka nyt meidän kanssa, että lähdetään tonne vielä, että et nyt lähde kotiin, että vitsi on kiva. Sitten mä oli niin vaikea jotenkin, yritin olla enkä halunnut
tuota kellekään pettymystä tai vaikeaa oloa siitä, että mä haluan lähteä kotiin, että niiden takia en olisi tykännyt. Että se oli vaan semmoinen heikko hetki, että otin taksi ja lähdin kotiin ja sitten silloin äitin luo ja tirautin kyydeleet sitten siinä, että se oli semmoinen ensimmäinen hetki, kun tuntui pyörätuolisilta, että koskaan en tule enää kävelemään. Joo, siellä sairaalassa jo ruvettiin silloin miettimään, että mihin mä sitten kotiudun loppujen lopuksi kuntoutusten jälkeen, että muuttaisinko mä yksin asumaan, menen kokeilemaan palvelutalon asumista vai muutanko äiti ja iskän luokse takaisin, missä olin asunutkin siihen asti, että olin käynyt kokeilemassa yksi asumista mummolassa, kun ne oli Espanjassa, niin serkun kanssa asuttiin siellä yksi talvi kokonaan kahdesta. Että oli kokemusta siitä yksi asumisesta ja pitkään mä olin haaveillut sitä ja suunnitellut jo, että muutan kyllä todella pian yksi asumaan, että sitä mä olin halunnut kauheasti ja kaverin kanssa oltiin suunniteltukin, että kun töihin päästään, niin sitten muutetaan, mutta se oli just tää kaveri, joka menehtyi siinä onnettomuudessa, että se peruuntui siinä ja sairaalassa mietin vähän, että no ehkä mä en uskalla yksin muuttaa, että mä menen opettelemaan elämistä äiti ja iskän kanssa, että aina joku turva siinä alussa, että pikkuhiljaa opettelee, mutta nyt mä kuitenkin, että no mä käyn katsomassa semmoista palvelutaloa tai siinä on itsenäistä asumista on siinä talossa, mutta siellä on hoitajatkin paikalla siinä kerrostalossa. Että mä käyn katsomassa sen paikan, jos kävis kokeilemassa siellä, miten homma lähtee sujumaan, niin mä menin sinne paikalle, niin mä katsoin, että no ei tää ehkä ei ole ihan mun paikka, että täällä on vähän vaikeammin vammautuneita tai vanhempia, ikääntyneempiä ihmisiä kuin minä, että ei tää ei ole mun paikka, että mä lähden kotiin kokeilemaan, että siellä mä opin tutussa ja turvallisessa ympäristössä ja tuttujen ihmisten kanssa, niin siellä parhaiten pääsin oppimaan sitä elämää. Niin sinne lähdin Tikkakoskelle sitten äiti ja isken luo kuntoutusjakson jälkeen takaisin. Tehtiin pientä remonttia siellä, että pystyi toimimaan mahdollisimman itsenäisesti. Ja alussa oli kotihoito tukena ja äiti ja iskä ja sisko tietenkin. Ja pikkuhiljaa sitten aina vähennettiin näitä apuja ja mä en ottanut mitään stressiä siitä, että oppisi just yhdellä kertaheitolla niin kuin itsenäiseksi. Että pikkuhiljaa kaikki eteni siinä ja viime kesänä sitten päätin laittaa vihdoin asuntohakemusta vuokrakämppiin Jyväskylään ja ajattelin, että no joskus puolen vuoden sisään, jos joku vastaisi tässä ja löytyisi sellainen sopiva invakämppä tai jotain, että ne on aika tiukilla tämmöistä, mihin voi pyörätuolilla muuttaa. Ja äitillekin ilmoitin, että nyt mä oon laittanut ja äiti oli ihan, että ei vitsi, että elää nyt vielä. Että ei se niinku pelännyt mun puolesta, mutta se vaan tulee hiljasta kotiin ja niin se oli se niinku sen, että älä nyt vielä muuta. Ja sitten kävikin niin, että seuraavana päivänä tuli puhelua, että tämmönen kämppä löytyisi ja Lutakosta vielä mun unelmapaikasta ja meni viikonloppuna katsomaan ja piti päättää saman tien, että tästä tulee se mun kämppä. Et ei ollut mikään invakämppä tai semmoinen, että on niin suht uusi se asunto, että ei tarvinnut tehdä sinne mitään remontteja, mitä nyt oviin, niitä imukupilakahvoja. Et ei tarvinnut mitään, ja vessanpönttöön kaiteet, se riitti sinne sitten. Tiesin, että roskien vienti saattaa olla vähän hankalaa siinä taloyhtiössä ja miten ne kerrostalon ulko-ovet. Ja kyllä oli, paljon oli mielessä, että mitä voisi tulla ongelmia, mutta mä ajattelin, että mä luotin siihen, että no kaikki on sutviutunut. Mulla on aina elämässä käynyt niin, että tulee ongelmia vastaan, mutta sitten ne asettuu kaikki, loksahtaa paikoille jossain vaiheessa, niin mä luotin siihen taas, että kyllä tässä tulee käymään niin. Ja äitillekin sanoi, että ei, että kyllä tässä tulee käymään vaan hyvin, että mä oon ihan varma siitä. Ja äiti ja iskä oli totta kai, että jos ei onnistu ja tuntuu siltä, että ei vaan onnistu, mutta kotia aina saa tulla takaisin. Ja tiesin sen, että ei ollut mitään hätää, että jos ei homma vaan toimi, niin tavarat takaisin Tikkakoskelle, että ei siinä ollut mitään. Ekan kerran kun avasin sen kerrostalon ulko-ovenkin, niin mä olin, vitsit, mä osaan tätä. Mä olin kerran kokeillut sitä yli vuoden aikaisemmin ja sitten oli muistu mieleen saman tien, että kaikki onnistuu. Niin, luotin siihen ja
Niin siinä kävi. Ja sitten mulla isommissa kauppareissuilla mulla on apu, että ei niitä monia säkkejä saa kannettua kotia edes. Että yhden ostoskassin saa vielä tuotua yksin, mutta sitten kun enemmän ostaa kerralla mielellään, niin siinä tarvii sitten olla joku auttamassa ja siihen onkin mulla avustaja. Ja vapaa-ajalle mulla on avustaja, jota käytän kuntosalilla, että saa reenattua kovemmin ja paremmin siellä ja turvallisemmin tavallisella kuntosalilla. Ja sitten tosiaan näitä isompia siivouksia. Että kyllä mä pystyn imuroimaan ja pystyn pyyhin pölyt ja pesen vessat ja tällaista, mutta sitten lakanoiden vaihtoa ja ikkunoiden pesuun tarvii. Että ihanaa, ei haittaa kyllä ollenkaan. Se, että pärjää omillaan, niin kyllä se varmaan parantanut itse luottamusta siihen, että hallitsee itsensä ja niin kuin tuoli. Että varmaan alussa ollut just sitä, että kuuli, että halvaantui, niin että ei tule enää ikinä hallitsemaan itseä, että se vapaus on niin kuin poissa. Että en tule koskaan olemaan niin vapaa, mutta sitten kun muutti itsekseen ja pääsi irti kaikista niin kuin suuremmasta avusta ja niin kuin ihan kaikki asiat niin itse saa hoitaa silleen, niin tuli just se niin takaisin, että vitsi, että mä oon ihan samanlainen nuori kuin muutkin ja ihan yhtä vapaa ja pystyn tekemään asioita ja saan itse päättää asioista, niin se niin kuin entistä enemmän vaan niin kuin toi iloa ja niin kuin just sitä luottamusta ja se vapaus on niin kuin se kaikista tärkein mun mielestä, että se oli ehkä se, mitä on kaivannut. Joo, se oli kyllä ihanaa, kun pääsin sairaalasta jo käymään äitin kanssa kaupungilla. Jyväskylän keskustaan mentiin, mä olin iso sairaalatuoli ja letkujakin löytyi vielä ja niitä piilottelin tuolin taakse ja huivien alle ja menin sitten kaupungilla äitin kanssa, pääsin vaatekauppoihin ja mä olin siinä unohtui niin kuin aivan täysin, että on tuolissa. Ja mun luonne ja just se, että mä halusin oikeasti päästä, niin sekin auttoi sitä, että hoitajien ja lääkärit oli helpompi päästä mut menemään, vaikka ollut vielä varmaan suht heikossa kunnossa. Mutta mä niin väenvängällä väänsin, että kyllä mä lähden, että mä en tule kuolemaan sinne ulos. Jos mä nyt tännekään kuolen tähän Asseliin, niin kyllä mä pärjään siellä kaupungilla ne muutaman tunnin. Että sinne mentiin ja näytettiin, että kyllä pystytään ja siitä on lähdetty liikkeelle. Ja heti ekan kerran, kun pääsi Jyväskylästä pois, niin lähdin sitten Tallinnan risteilylle. Et ekan juhannuksen pyörätuolissa vietiin Tallinnassa. Että Helsingin lääkäri näki mut, että sanoi, että se haluaa nähdä mut eka, että sit se päättää, että pääsenkö mä Tallinnaan, niin se tuli huoneeseen ja katsoi, että no joo, kyllä sä tajat päästä. Hyvyili siinä vissiin niin kivasti sille, niin päästi mut saman tien lähtemään. Sekin oli kyllä, eikä silloinkaan vielä ollut omaa tuolia, että sillä oli vielä silläkin reissulla vähän isompi tuoli mukana. Joo, mä olin lukion 3. Olin aloittanut ylioppilaskirjoitukset silloin syksyllä ennen onnettomuutta. Sitten tuli joululomalla onnettomuus. Siihen tyssäs opinnot hetkeksi ja jouduin sinne sairaalaan ja sitten kuntoutukseen ja olin päättänyt niiden jälkeen, että sitten mä jatkan suoraan lukioon. Ja ei siis ollutkaan ihan niin helppoa, mä kuitenkaan, että olisi suoraan jatkanut, ei ihan voimia ollut, piti kasvattaa sitä kuntoa ja voimia, että jakso sinne kouluun lähteä, niin oli sitten vuoden sairasloma, niin kuin onnettomuudesta tasavuosi oli sairaslomaa mulla. Ja sitten tuli ongelma, että pystynkö jatkamaan ylioppilaskirjoituksia, kun oli mennyt niin monta kertaa siinä välistä, että ei olisi enää saanut jatkaa, että pitäisi aloittaa alusta alkaen. Ja siitä sitten väännettiin opettajat ja rehtori ja kaikki koululta oli niin kuin aivan täysillä mukana ja yritti auttaa ja kävi mun luona moikkaamassa ja soitteli sinne ylioppilaslautakuntaan ja asiaa hoidettiin ja ei meinannut tulla ratkaisua. Ja sitten Sanomalehti Keskisuomalainen kuuli asiasta ja kirjoitettiin sitten juttulehteen ja sen avulla sitten loppujen lopuksi homma hoitui. Ja sain jatkaa ylioppilaskirjoituksia ja menin takaisin kouluun tammikuussa 2011. 2012 tammikuussa menin takaisin kouluun ja parit kurssit, mitkä oli jäänyt kesken ja
tekemättä, niin kävin siellä ja ihmeen pienelläkin lukemisella ja kertaamisella mä sitten pääsin ylioppilaskirjoituksesta läpi siinä. Että olin vissiin kuunnellut koulussa ihan nätisti, kun vuodenkin tauko ja mä ajattelin, että eihän matikasta muista yhtään mitä, sitten katoin niitä, niin kyllä nämä tässä mieleen muistuu ja oli niin ihana päästä takas kouluun, että siitä nauttivaa, että ihanaa takas täällä tutuissa paikoissa ja ihanaa ruokaa ja se oli kiva ja sitten kirjoitin ylioppilaaksi. Viime keväänä sitten ajattelin, että mä haen ammattikorkeeseen liiketaloutta lukemaan, kun oli lukiossa opiskellut tosiaan yrittäjyyttä. Ja sitten sairaalassa kaikki puhuu, että kyllä susta tulee yrittäjä tai hae liiketalouteen ja joku sihteeri tai jotain paperihommia, niin ne käy sulle tosi hyvin, kun sä oot tuolissa. Ja sitten mä no joo, totta kai, että kyllä mä töihin haluan. Ja että kyllä mä nyt opiskelen jos, mutta ei mä tähän jätä kaikkea, että ei lukiosta miksikään valmista, nyt pakko sitä jotakin tehdä. Ja hain sitten ammattikorkeeseen ja en jaksanut lukea pääsykokeisiin ja enhän mä sitten sinne päässyt ja kävin katsomassa ne ja kunhan aloitin vielä enemmän urheilemaan ja kuntosalia ja uintia ja fysioterapiaa ja autokoulu tuli siinä ja se muuttoi omaa asuntoon ja sitten mä ajattelin, että tässä on aikaa nyt käyttää itteensä ja itsensä hyväksi kaikki tämä aika mitä on, mutta nyt ei ole töitä, mä oon vielä nuori, niin tehdään täysillä kaikkea mitä pystyy ja matkustelua ja sellaista kaveritten kanssa oloa tosi paljon ja nyt sitten olin sanomalehti keskisuomalaisilla työkokeilussa. Kävin kokeilemassa, jos musta tulisikin toimittaja. Että mitä siitä, että bloggaamista olen harrastanut, kirjoittelen viikoittain aika paljon, niin ajattelin, että se kirjoittaminen voisi olla sitten mun juttu. Ja niistä kokeilemaan toimittajahommia ja mä en ollut ehkä tarpeeksi röyhkeä toimittaja. Toimittajana pitää olla röyhkeämpi ja semmoinen pistävämpi ja niinku urkki ja sitä niinku uteliaampi. Et mä olin liian kiltti ehkä siihen hommaan, että se oli tosi kiva ja monipuolista ja niinku tuolistakin pystyi tekemään. Mulla oli ehkä jotain kokemusta niinku kuunnella niinku muiden juttuja tai silleen, että se oli niinku kiva se oli. Mä en ole tarpeeksi röyhkeä ehkä, ainakaan vielä. Pitää kasvaa ehkä siihen, että musta tulisi hyvä toimittaja. Ja sitten mä kuulin, että liikuntapuoli ei olekaan poissuljettua, kun mulle oli sanottu alussa, että sä oot pyörätuolissa, niin kaikki liikuntaan liittyvä on poissuljettu. Ja nyt kuulin, että eipäs olekaan ja tutustuin muutamaan pyörätuoli-ihmiseen, jotka on opiskellut pyörätuolissa vasta liikunnanohjaajiksi. Sitten mä oon ollut, että vau, semmoistakin pystyy tekemään, että näköjään kaikki on mahdollista pyörätuolissa. Et siinä vaiheessa, että jos työkseen voit tehdä liikunta-alan hommia ja oot pyörätuolissa, niin se on jo paljon. Mä haluan näyttää, että musta olisi joskus siihen ja haluaisin edistää tätä vammaisurheilua ja tuoda sitä julkisuuteen ehkä enemmän ja niin haluaisin tehdä se eteen hommia muutenkin tuon liikunnan, niin kiva, niin hain sitten nyt Jyväskylän yliopistoon liikunnalle. Pääsykokeet oli just. Saa nähdä miten meni. Toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Alussa just miettii, että miten muut suhtautuu, että tosiaan miettii, mitä mä aikaisemminkin sanoin, että miten kaverit suhtautuu siihen, että on tuolissa. Se oli ihan ensimmäinen, että koko ajan tiesin, että perhe kyllä totta kai pysyy ja perhe niinku tukee ja ei perhettä haittaa se, missä mä oon, että minkä näköinen mä oon tai millä mä kuljen. Mä oon se sama tyyppi, mä oon sama Jasmine ja vaikka en olisikaan ollut aivan sama, niin silti mä olisin ollut yksi perheenjäsenistä, että sen mä tiesin, se niinku on aivan mahtava tuki ja niinku osasi luottaa siihen ja vanhemmat suhtautu alusta alkaen hyvin ja ne oli onnellisia, että mä olin siinä. Se riitti niille todellakin ja perheelle muutenkin, että pikkusiskustakin huomasi tosiaan, että olin sama ihminen, vaikka olin pyörätuolissa. Kävi katsomassa mua alusta alkaen sairaalassa melkein ja sit siinä aika ensimmäisellä kerralla saatiin sitten aikaa jo melkoinen tappelu siinä niin kuin ennen vanhaa, että huomasi, että vaikka on tuolissa, niin mä en sorru siitä, että mulle sanoo pahasti. Tai niin kuin ihan samanlainen suhde jatkuu, että se oli musta ihanaa, että ei kuitenkaan vaikuttanut
chillein meidän suhteeseen siskon kanssa. Että totta kai tiiviimmäksi niin toi koko perheen varmasti ja niin läheisimmäksi tultiin kaikkien kanssa. Positiivisella tavalla vaikutti, mutta kuitenkin meille jäi se sama, että siskokin uskalsi suuttua mulle ja uskalsi raivota siinä, että musta se oli vaan ihana nähdä, että ihan samanlaisina pysyttiin ja ei tuoli ei tule vaikuttamaan meidän elämään, että sen näkyy jo siitä tappelusta, että jaha, normaalisti jatketaan, että täällä vaan sairaalassa mokaa ja yksi tulee raivoamaan, että samalla lailla jatkuu kuin missä ollaan lopetettukin. Ja sitten kaverit tosiaan, ne oli suhtautunut alusta alkaen hyvin, että nekin oli kiitollisia, että mä olin siinä ja kaikki oli onnellisia, että mä olin sama Jasmine, että sama tyttö kuin ennen onnettomuutta, että nyt kulkee vaan eri tavalla, että se ei ketään kaveria ole haitannut missään vaiheessa, ketään ei ole hävettänyt liikkua mun kanssa tai kukaan ei jättänyt mua sen takia, että mua ei ole missään vaiheessa, ei edes silloin alussa. Mä oon jo häirinnyt se, että ihmiset katsoo, kun mä oon tuolissa. Mä oon yrittänyt ajatella asian niin, että jos mä oon, silloin kun mä olin kävelevä ja mä olisin nähnyt niin kuin nuoren tytön tuolissa, niin olisin varmaan ainakin yrittänyt salaa vilkasta, että minkä takia se on tuolissa, liikkuuko se jalat vai mitä se tekee, että kiinnostus, että ihmisiä kiinnostaa ja musta se on hyvä asia, että ihmisiä kiinnostaa, niin siinä oppii aina, että aina ohikulkija, joka näkee mut ekan kerran, niin oppii jotain uutta, että siinä meni yksin taas yksi pyörätuolilainen, että musta se on kiva ja saa katsoa mun puolesta ja varmaan sen takia mä en huomaakaan sitä, että ihmiset just tuijottaa, koska se ei haittaa mua. Mä ylpeänä kuljen, että mä näytän niille, että tässä mennään tällaisenakin, että se lapset, kun ne nyt saattaa kysyä sinne vanhemmilta, että minkä takia toi tyttö, miksi toi täti on tuolissa tai tällaista, niin musta tekisi vielä joskus mennä sanomaan, että kun ei mua haittaa yhtään. Ja eilen itse asiassa viimeksi kävi semmoinen tilanne, mä olin lenkillä ja siinä oli sinne mies ja poika ja sit se poika kauhean kova ääneen sinne just, että isi, että miksi toi tyttö on tollasessa? Sitten se kerrankin se isä ei mennyt edes noloksi, kun mä käännyin katsomaan niin hymyilin niille takaisin ja sit se iskä vaan moikkas mulle. Sitten mä, että vitsi, oli kiva, että sit se iskä rupesi selittämään sinne, jota en kuullut sen tarkemmin. Just sen takia mä niin alun perinkin suostuin lehtihaastatteluihin silloin, että kun mä halusin vaikuttaa asenteisiin ja saa julki niin sitä, että millaista on olla pyörätuolissa, että oikeasti pystyy elämään tavallisesti. Ja me ollaan tavallisia ihmisiä, vaikka me ollaan tuolissa ja saa lähestyä. Ja, niin kuin, se ei ole varmastikaan vieläkään Suomessa niin normaali asia tai tavallinen asia niin kuin arkielämässä kuin voisi olla tai pitäisi olla. Tai kaikki pyörätuoli-ihmiset ei uskalla lähteä edes liikkeelle, kun niitä pelottaa asenteet ja mitä muut sanoo ja miten se katsoo mua nyt tolla tavalla ja pääseekö tuolla liikkumaan. Niin musta on ihana olla niillekin esimerkkinä ja niin kuin, olla esimerkkinä käveleville ihmisille ja olla esimerkkinä pyörätuolissa olijoille, että kannattaa lähteä ja kannattaa uskaltaa lähteä. Aina mäkin olen saanut pari kertaa kaatunut tuolla kaupungilla ja aina saanut apua ja onhan se vähän noloa tilanne, mutta ei sitä muista kukaan. Ja se on ollut hyvä mieli niille, joka auttaa sitten siinä, että ei, kyllä mä haluaisin just rohkaista ihmisiä siihen, että ei saa jäädä, ei kannata jäädä neljän sen sisälle olemaan ja itsessällissa rypeämään, että mä ainakin on päässyt elämään aivan täysillä ja ihmisten asenteista piittaamatta ja sitten niistä hyvistä asenteista ottaa kiinni ja niistä ottaa sitä tsemppiä, että jaksaa niin sen takia, että ihmiset tulee sanomaan sitä hyvää palautetta ja on pelkkä huono asia, että paljon on menetetty, mutta paljon tässä voi saadakin ja täytyy niin kuin, pystyy saamaan, että jos vaan haluaa. Nyt tällä hetkellä mä unelmoin ulkomaanmatkasta ja joskus omasta asunnosta, niin kuin omistusasunnosta ja että pääsin kouluun opiskelemaan. Nyt se on se lähin tavoite on tällä hetkellä tosiaan, että pääsis kouluun opiskelemaan ja pääsis sitä kautta työelämään joskus kiinni ja kunnolla ja niin kuin haluan elää normaalin aikuisen arkea sitten joskus, että hirveätähän se varmaan on sitten työtä ja
Työtä ja työtä vaan, mutta sitä mä haluan, suomalaista unelmaa. Hyvin paljon töitä tekemään siis joskus, että sellaista suunnitelmissa ja toivon, että joskus jossain vaiheessa olisi oma perhekin ja edes joku, kenen kanssa katsoo leffoja sohvalla sylikkäin, että ehkä sellaista sitten jossain vaiheessa. Kyllä, yksi unelma täyttyy tässä pian ja ajokortin ajoin ja auto tulee nyt, niin sitten pääsee ajelemaan yksi ja siinä saa taas ihan uuden vapauden, että eka vapaus oli oma asunto, toinen on nyt oma auto, niin pääsee taas eri tavalla liikkumaan ja ei tarvitse takseja miettiä ja laskeskella, että pääseekö liikkumaan. Ja mä sanoisin, että elää täysillä ja tavoittele unelmia. Ei saa takertua liikaa menneeseen tai niinku siihen pahaan, että kaikesta löytyy jotain hyvää ja itse pystyy vaikuttamaan paljon. Vaikka tuntuu siinä, että sä pysty itse enää, että vapaus on lähtenyt, niin sen jollain tasolla pystyy saavuttamaan aivan varmasti. Ja kun löytää ne oikealle tielle löytää se reittinsä, niin varmasti lähtee sujumaan, että niin mullakin lähti. Luotin siihen ja muutkin luotti, niin se auttoi siinä ja kaikki järjestyi, kun vaan asennoituu oikein. Mä oon sitä mieltä.